Anna kauniin puutarhan näyttää parhaat puolensa. Aurinkokennon valaisimia on useita eri malleja eri tarkoituksiin ja erilaisilla valovoimakkuuksilla. Dekoratiivilampusta Bright Lampuun ja Super Bright Lampuun. Super Bright Lamppu on voimakasta valoa tuottava käytännöllinen valaisin, joka valaisee kunnolla pimeässä. Tässä ja monissa muissa valaisimissa on lisäksi sisäänrakennettu liiketunnistin. Jos olet kuitenkin kiinnostuneempi tunnelmavalaistuksesta, riittää pienemmällä valovoimakkuudella valaiseva lamppu, jossa on hämäräkyt. Parvekkeen kaiteelle, terassille tai laiturille, tai puuhun. Tai seinälle, mikä on kätevää, sillä silloin ei tarvitse ladata, sytytellä tai sammutella. Meillä on valaisimia eri malleja ja kokoja, ja kaikki latautuvat auringon valolla. Ympäristöystävällistä. Ripusta ja asettele lamput valoisaan aikaan, ja kun vieraat saapuvat, tunnelma on valmis. Muista myös, että aurinkokennon valaisimet toimivat yhtä hyvin puutarhassa kuin retkellä tai veneessä. Mukavia koristeluhetkiä!